Hyvää maanantaita ja tervetuloa viimeisen kerran seuraamaan Suomen tämän joukkueen ottelua alle 17-vuotiaiden EM-lopputurnauksessa. Päätösottelussa vastassa on Norja ja panoksena kunnia, kun kummallakaan ei ole enää mahdollisuutta saavuttaa lohkon ykkös- tai kakkospaikkaa ja siten paikkaa välierissä. Tämä on tälle ikäluokalla samalla viimeinen peli alle 17-vuotiaissa. Valitettavan vähäiseksi tapahtumat Suomen joukkueen osalta on pari viime vuoden aikana jääneet koronan takia. Hyvin tulee Luotoselle tämä pallo ja Luotonen jatkaa. Valta pudottaa alaspäin. Suomella nämä ottelun alut ovat olleet sekä Espanjaa että Ranskaa vastaan hyviä ja sama näyttää toistuvan myös tässä Norjaa vastaan. Sieltä tulee Mäkipelkolan laukaus. Käypset kulmaa antamaan. Korkeana tulee ja siihen oikein kunnolla kukaan tahdon mennä. Se putoaa sinne nurmen pintaan ja norjalaispelaajan jalan kautta. Seiro, hänen annetaan kääntyä, mutta Seiro kääntyy väärään suuntaan suoraan päin Taraltsen ja Käpset kiihdyttää vauhtiin ja vaikka Luotonen tekee kaikkensa, niin ei pysy silti vauhdissa mukana. Sen jälkeen vastassa Nelli Kalske. Käpset tulee keskitysmaalille ja Siiri Forsström koppaa. Nolla 6 syntynyt on Norjan maalivahti Grinde Hansen tänään. Tämä on hänelle ensimmäinen peli alle 17-vuotiaiden maajoukkuessa. Ja nyt on Seiro ihan vapaana ja sieltä puskee Seiro Suomen johtoon. Korkeassa kaaressa tulee Inona Valtan kulmapotku taka-alueelle ja siellä on auttamatta liian vapaana Elli Seiro, joka puskee pallon maaliin ja maalivahti Forsströmiä. Mukaan lukien kaikki siellä tuulettamassa Suomen ensimmäistä maalia tässä turnauksessa. Sen tekee FC Hongan Elli Seiro. Ja Norjan pelaajat ottavat välittömästi sitten pikapalaverin. Tässä nähdään, Elli Seiro on vapaana. Saa koko tuon pallon lentoradan ja miettiä. Siellä tehdään vähän blokkia, siellä on Helmi Perkaus. Ja siellä kaatuu myös Julia Schalin ja Seiro on vapaana. Hyvin hämää Luotosta. Ei, mutta Luotonen tekee hyvin työtä. Kiviranta pääsee vetopaikkaan. Veto epäonnistuu. Menee ohi maaliin. Siinä ei hyvin topparina ensin. Harhauttaa Luotosen sivuun. Lähtee kuljettamaan, mutta Luotonenpa näyttää, että hei. Ei tässä olla luovutettu. Jalkapallo on valikoitunut päälajiksi. Ja varmoja otteita nähty tänään. Toistakin Siiri Forsströmiltä. Nyt Schalinille rohkeampi syöttö. Schalinin pudotus epäonnistuu ja Norja kuittaa. Maalin tekijänä Signe Käypset. Norja tähtipelaaja, kapteeni. Se on Norjalle samalla myös turnauksen avausmaali. Schalin ei pysty tuota Forsströmin syöttöä hallitsemaan riittävän hyvin. Se ei ole helpoin mahdollinen. Vähän tuollainen pomppi vaan märällä nurmella. Ei varmasti ihan se ideaalei syöttö. Toki Schali varmasti itsekin tietää, että olisi sen silti voinut pudottaa jonnekin muualle, kun suoraan Käpsetin juoksulinjalle. Gröset. Skage. Skage laitaan. Follaan. Keskitys. Tai ei tule topparin ja maalivahdin väliin, jonne Follan tuon syötön todennäköisesti oli tarkoittanut. Forsström nyt ei onnistu syöttö keskustaan. Norja katkoo. Se sai. Follan ei näe Angeria selkänsä takaa. Taraltseen. Follan keskitys maalille. Forsström tulee. Nyrkkeilee esimerkillisesti. Rame. Laukaus kaukaa, menee yli maalin. Aura Nyholm Suomen pelaajista könyää nurmen pinnasta ylös, joten tähän pahempaa tälliä ei tule, vaikka sinne Forsström paiskautuukin selkään. Mutta nyt Mavase sai
A-maajoukkoissa hakee paikkaa varmasti ne A-maajoukkoissa. Nyt tulee kuitenkin Suomen paikka. Lotta Kalske, lippu nousee pystyyn. Ja Signe Käpset tasoitti yhteen yhteen toisen puoliskon alussa. Mäki-Pelkola pääsee kääntymään Skagen häirinnästä huolimatta. Ja Angerialla paljon tilaa vasemmalla. Angeria, Seiro on mukana hyökkäyksessä, niin on myös Lotta Kalske. Angeria laukoo itse! Ja miksei laukoisi, kun lähtee tällainen kuti Suomi 2-1 johtoon. Maalintekijänä Jutta Angeria vaihdosta kentälle ja turnauksen toinen maali Suomelle. Se tulee komealla tavalla. Vuoden tyttöpelaajaksi valittu Jutta Angeria laukoo pallon Norjan maaliin ja Suomi 2-1 johtoon. Rauhassa katsoo ja harkittu, hallittu veto Pia Grinde-Hansen. Kauho tyhjää. Nyt ei sitten norjalaisilla mene ollenkaan ajatukset yksin ja Angeria katkoo. Siinä avautui ilmaiseksi paikka Suomelle, mutta ei pysty sitä Suomi käyttämään. Se sai Natvi. Keskitys tulee maalille. Se menee maalikatolle, joten ei hätää. Kiviranta menettää pallo pahassa paikassa. Skage. Svensee pystyyn. Natvik. Yleinen keskitys meni maalin katolle nyt. Natvik maltta. Pelaa takaviiston. Svenseeni pudotus epäonnistuu. Pallo pysyy kuitenkin Norjalla. Rame maalille. Nyt katkomassa Suomen pelaajista Siiri Siivonen. Se sai vetoja. Vaihtaako Suomen pelaajista suuntaa? Ei vaihda. Maalipotku. Erikseen laitaan. Rame on nyt tullut enemmän oikealle, kun Lervik tuli sisään. Natvik takaviistoon. Kiviranta ei pysty kunnolla putsaamaan. Ja Norjalle paikka, mutta Henriksenin veto on heppoinen. Menee selvästi yli maalin. Siihen päättyy! Suomi voittaa Norjan 2-1. Norja jää ilman pisteitä tässä lohkossa Suomelle. Avausvoitto turnauksen päätöspelissä. Turnaus ei enää jatku, mutta hieno peli nähtiin tänään Norjaa vastaan. Ei nämä lopputurnauspaikat nykypäivänä ole mitään itsestäänselvyyksiä. Ja se, että siellä vielä onnistuu voittamaan, niin se on aina kunnioitettava suoritus. Joten iloisiin tunnelmiin päättyy tämä turnaus Suomen osalta. Vaikkakin jatkopaikka jäi haaveeksi. Totuus oli se, että Ranska ja Espanja olivat parempia.